Työturvallisuusasiat on erittäin merkittävässä roolissa meillä VRP:llä. Työmailla sitten suojavarusteet, henkilökohtaiset suojavarusteet on jokaisella oltava päällä, joihin kuuluu huomiovärivaatteet, turvakengät, kypärä, suojalasit ja kuulosuojamat ja hanskat sitten tarvittavissa töissä. Jokainen mestarihan on sitten tärkeässä roolissa näitä asioita valvoissa ja vahtiessa ja ohjatessa. Jokaisella työmaalla on nimettynä vastaava työnjohtaja ja sitten työsuojelupäällikkö löytyy meillä alueyhtiöstä ja sitten myös koko VRP-osalta. No niitä noudattamalla tietenkin tapaturmariski pienenee melkoisesti. Tarvittavat varusteet on käytössä. Tehdään töitä niin kuin niitä pitää tehdä turvallisesti. Eli kun kaikki miettii mitä tekee ja kuinka tekee ja noudattaa pelisääntöjä, niin silloin hommat sujuu turvallisesti. Esimerkiksi elementtiasennuksessa suuria riskejä on sattua tapaturmia. Ja siinä on kiinnitettävä huomiota aloituspalavereihin ja muutenkin siihen tarkkaan työvaiheen läpikäymiseen ennen työn aloitusta. Kyllähän se on yleensä siis joka päivittäinen työ. No nytkin esimerkiksi käsitellään näitä puita ja muita, niin niitä hanskoja, niin ei se oikein. Ennen vanhaan se tehtiin tietysti niin, mutta eihän sitä enää osaisi tehdäkään. No se, ettei näitä tapaturmilta vältyttäisi. Rälläkällä katkotaan rautoja, silloin suojalasit hyvät, kun kipinöitä lentää. Ja kypärä on hyvä ollut, siinä on kuulosuojaimet samassa, niin kuulo säästyy sitten, kun pitää suojaimia. Nohan se taisi siis onhan se mennyt koko ajan eteenpäin, että silloin kun on aloittanut, niin eihän sillä ole mitään kypäräpakkoja ollut. Ja onhan näin nyt tottunut, että ei se nyt, se on niin kuin automaatiosta. Selkeästi hyötyä on. Siitä pitää aina huolehtia sitten jokaisen itse. Työturvallisuushan lähtee liikkeelle kaikkien työntekijöiden omasta asenteesta, kiinnittämällä huomiota siihen, mitä tekee ja miten tekee.